Mitä sä täällä tähän aikaan teet? Kuulin huuja. Se keisari on hyväksynyt meidän ehdotuksen. Minkä ehdotuksen? Naisten äänestämisoikeusehdotuksen. Maija, unohdetaan hetkeksi murheet. Pidetään lystiä. Mitäs kerrankin nostaisit Maljan ihan vaan itsellesi? Kaikille sille, mitä sinäkin olet naisena saanut aikaan. Maljaa upealle naiselle. Maljaa kansainvälisten teosten kääntäjälle. Maljaa puutarhurille, pianistille ja tyylikkäälle tekstilisuunnittelijalle. Sä oot Maija upea nainen. Kiitos Aino. Sinä olet ihana ystävä.